Terve. Olen tässä muistellut lapsuuttani ja minulla on sellainen tunne, että minua pidettiin pinnasängyssä liian pitkään, että siitä muodostui taaperolle vankilaa. Varmaan pinnasängystä luovuttiin vasta, kun pystyin kakkuamaan sen yli. Eräänlaisessa pinnasängyssä olen tässä nyt elänyt toistakymmentä vuotta. Täytyy vähän selittää. Kun tulin Pitkäniemeen hoitajaksi 87 loppuvuodesta, niin pääsin miesten suljetulle osastolle 8.1 sijaishoitajaksi, mutta siitä muodostui poikkeuksellisen pitkä sijaishistoria, toistakymmentä vuotta, kun siellä oli niin hyvä olla, hyvä tiimi ja potilaat siis pitkäaikaispotilaita, skitsofreenikkoja, helppohoitoisia. Kun saavuttaa skitsofreenikon luottamuksen, niin eihän siinä ole mitään. Mutta olen siirtynyt piippuun. Tässä saa paremmat savut, mutta eihän tämä palkaa itsestään. Niin, mihin mä jäin? Juu. Mutta Pitkäniemessä oli semmoinen julma ylihoitaja, jonka sydän tehtävä oli sijaisille aina järjestää keväällä katko töihin ja maksaa sitten kertyneet lomapäivät rahana ja parin päivän päästä taas takaisin töihin. Mä olin siis toistakymmentä vuotta vailla lomia. Mutta työ oli siis helppoa, muutoksia ei juurikaan tapahtunut. Mutta sitten Pitkäniemi liittyi Tampereen yliopistolliseen sairaalaan ja siitä alkoi minun Via Dolorossani tuskien taivaalla. Pääsin akuutiosastolle, joka perustettiin silloin akuuttipsykiatria 4. Niin sain sieltä sitten toimen vuosituhannen alussa. Ja tämän Tampereen yliopistollisen sairaalan myötä työ muuttui aika stressaavaksi, koska tuntui siltä, että kaikki naiset, jotka ei osaa hoitaa, niin rupeaa lukemaan tohtoriksi. Ja tohtoriväitöskirjaa varten niin pilottiosastona sitten oli aina meidän akuutiosasto, jossa potilasvaihto oli suuri ja sai sitten sitä jotakin materiaalia väitöskirjaan. Joo, ja sitten tietokoneet tuli mukaan kuvaan. Oliko se nyt 2001 sitten, kun minä ensimmäistä kertaa menin internettiin työajalla, joka oli mulle aivan uutta ja ihmeellistä, internet. Siellä sitten yövuorot menikin mukavasti. Joo, mutta mikä ennen oli yksinkertaista ja selvää, oli vaikkapa kun potilas menee laboratorioon, niin otettiin sieltä kaava, käveltiin rastiruutuun, mikä tutkimus 10 sekuntia. Ja sitten tämä täytyy tehdä tietokoneella, tehdä
varaus. Ja jo tämä vaikeus, että kun ei ole kovin montaa konetta, niin jonottaa pääsyä sinne ja sitten avata se omalla käyttäjätunnuksilla ja mennä sinne Labra-juttuihin. Sama oli oikein idioottimaista. Ihan alkuun oli tämmöinen, että porukka kävi, nämä pitkäaikaispotilaat kävi ulkotöissä päivisin. Niin ei siinä sitten siitä tullut muuta kuin maininta rapsakirjaan, että oli ulkotöissä. Mutta sitten jouduttiin jokaiselle tilaamaan erikseen tietokoneella tämmöinen terapiakäynti. Ja se kesti perkele puoli tuntia vissiin, en mä nyt enää muista. Mutta ja sitten tuli tämä, jossa mun kamelin selkään tuli viimeinen kuorma, niin sähköinen potilastietojärjestelmä, jossa mekin oltiin heti alusta mukana. Ja siinä tapahtui jatkuvasti muutoksia. Eikä mun pääni pysynyt perässä. Ja, mutta lomat mulla sentään pyörii, se oli ihmeellistä. Mutta kuitenkin tämä pitkäaikainen sijaishistoria johti siihen, että kun mä sain toimen, niin sitten mä vasta huomasin, kuinka huonosti minä voin. Työperäinen stressi oli kuormittanut mua liikaa ja aloitin käynnit työterveyspsykologilla, jolle sitten purin sydäntäni. Se tuntui tietysti hyvältä. Tämä, että sijaiset eivät saaneet Pitkäniemessä työnohjausta, oli kanssa aika paha seikka. Mä muistan esimerkiksi semmoisen tapauksen, että oli omahoitajasuhde potilaaseen, joka hirtti itsensä. Ja mulle sattui siinä justiinsa muutaman päivän katko töihin. Mä olisin tarvinnut ehdottomasti silloin työnohjausta. Tämä asia painaa vieläkin mieltä. Voisin nyt kuvitella, että jos on kiinteä omahoitajasuhde ja kaikin tavoin koittaa ymmärtää ja auttaa ja sitten miettii, että sanoinko jotenkin väärin tai teinkö, olisiko jotenkin pitänyt paremmin toimia. Joo, aloin siis voida huonosti ja oma mielenterveys siinä sitten meni. Jatkuva epäsäännöllinen kolmivuorotyö sekoittaa ihmisen biologian täysin. Mä tein viimeiset vuodet tai vuoden pelkkä ilta- ja yövuoroa omasta pyynnöstäni. Ja kas kun se järjestettiin, ettei mun tarvinnut aamuisin töihin, koska siellä aamupäivissähän siellä kaikki tapahtuu. Että iltavuoro oli helppo tulla. Kun päivän tapahtumat oli tavallaan jo ohi ja sai raportin ja pääsi tilanteen tasalle. Ja yövuorot oli sit mukavia, koska potilaathan hyvin lääkittyneenä nukkuivat, että siinä oli se vaan se oma valvominen. Että joskus kolmen aikaan oli kyllä aina silmät ristissä ja se oli kamalaa, kun yöllä tuli uusia potilaita, että oli vähän niin kuin puoli unessa ja sitten tulee jalka- ja käsiraunoissa poliisien saattamana joku uusi potilas. Minähän olin vahva fyysisesti. Maastanostossa meni 250 ja pieniltä parinkymmenen sentin korokkeilta 300. Niskan takaa työnsin 20 toistoa 100 kilolla. Ja yhdellä kädellä tankotelineiltä 80 kiloa 2 toistoa. Eli pakkohoitotoimenpiteissä luotettiin minuun ja mun täytyy ottaa sitten semmoinen vahvan miehen rooli. Aina näissä eristämistilanteissakin. Ei mun tarvinnut koskaan oikeastaan käydä käsiksi vaan
tämä mun oma, oli, ehkä minä luotin itseni niin paljon, että mä saatoin pitää suojauksen alhaalla. Eihän voi mennä vastaanottamaan nyrkit pystyssä tämmöistä potilasta, joka on käsiraudoissa tulee. Niin se vaatii aika paljon, että kun potilas on aggressiivinen ja vaikuttaa siltä, että se rupeaa lyömään, niin pitää omat kädet alhaalla ja menee siihen lähitilaan. Ja kuitenkin potilas tarvii semmoisen tietyn, silloin se oma tietty auransa, että ei voi mennä ihan nenät vastakkain. Että siinä täytyy osata semmoinen nyrkin etäinen välimatka säilyttää, mutta siinä sitä tarvitaan sitä vahvuutta, että on tämä silmäkontakti ja lempeä äänensävy ja kaiken kaikkiaan tämmöiset tilanteet sitten, kun ne laukee, niin yleensä on, mentiin tupakille ja siinä välillä kädet tärisi, kun oli niin kauhean adrenaliini ryöppy. Ja samaten nämä virka-avut muille osastoille, ne oli aika ikäviä, että sitä tiesi, että siellä on joku semmoinen tilanne, että painimaan joudutaan. Niin kun yövuorossa miehitys on vähäinen, niin meidän osasto oli sellainen, kun meillä valvoi kaksi miestä, niin me annettiin aina virka-apua aika monelle osastolle. Ja yleensä ne oli näitä uusia potilaita, joita tuli yöllä, niin tarvittiin sitten miesvahvuutta, että yleensä se lääkitys saadaan aloitettua injektion muodossa. Jaaha, tämmönen pitkä nimi in memoriam. Mulla meni tässä pitkään, että mä näin painajaisia siitä, että mä myöhästyn töistä ja olin töissä, mutta nyt on tämä vuorokausirytmikin, tämä on ihan outoa, että mä saan nukuttua yön ja valvon päivät. Kun mulla oli suunnattomia nukahtamisunivaikeuksia viime aikoina siellä täällä kotona, kun me asuttiin ahtaasti kolmiossa 5 henkeä. Ja kun mä tulen yövuorosta, niin siinä kun on 3 lasta, niin ehkä ne unet oli sitten vähän semmosia ja tämmösiä, että mä rupesin sitten torkkumaan töissä. Unet jäi vähiin pääsekos. Säälis käy niitä kavereita siellä. Siinä oli niin hyvä porukka, joka sieltä 81 siirtyi akuuttipsykiatrian neloselle näitä miehiä. Me oltiin samanikäisiä, että meillä oli selkeät tai helppo olla. Nyt kun akuuttiosastolle tuli sitten nuoria hoitajia, niin tuntui siltä, että niiden kanssa on jotenkin vaikeampi kommunikoida. Se on nuorelle mieshoitajalle vähän vaikeaa olla oma hoitaja tuommoiselle 50-vuotiaalle miehelle. Onhan se lähes sulla mahdottomuus. Mutta kun me oltiin iäkkäitä, me tää perusrunkomiehet, niin meillä oli sitten kosketuspintaa vanhempiinkin ihmisiin. Naispotilaat tulivat akuuttiosastolle mukaan. Jotta ei niistä nyt sen enempää. Ja yhden kyllä nyt tahdon muistaa. Hämeenlinnalainen osastohoitaja surmasi insuliinilla poikansa, pienen pojan, ja se päätyi sitten meille hoitoon, kun ei sitten voitu Hämeenlinnassa hoitaa eri sairaanhoitopiiriin, mutta kyllä se oli aikamoinen ja joutui sitten vankimielisairaalaan, jossa oli taas niin vaikeahoitoinen siellä, että tuli meille takaisin.
Ja kyllähän näitä, en mä viitin niistä kertoa, kun kyllä mä olen vaitiolovelvollinen lopun ikääni, että semmonenkin kuorma on. Joo, että tämmönen itsetilitys tässä, että hyvin penee.